minua vähänkään tuntevat tietävät minun oikeudenmukaisuuden ja moraalini tason. Minä en suotta turhaan ole käynyt Sanna Marinin kimppuun kuin yleinen syyttäjä. Minä olen tiennyt jo pitkän aikaa, mikä hän on. Sinä et ehkä tiedä, Kaksonen on myös erittäin hyvä ihmistuntija. Sanon sinulle, jos olisin tämän Sanna Marinin silmästä silmään näin livenä täällä kohdannut, minä olisin vetänyt vielä nopeamman täysin oikean analyysin hänestä. Face to face. Olen tehnyt tämän lukemattomia kertoja. Aina olen ollut oikeassa vastapuolen luonteesta, mikä se on oikeasti. Sen vaan tuntee sydämessä ja sielussa, kun kohtaa ihmisen. Näin se on. Minua niin sanotusti rauhoittaa vain tämä itse kehittämäni tieto. Sanna Marin totuus tulee hänestä vielä esille jokaiselle suomalaiselle. Myös hänen suurimmille faneilleen. Tämä totuus tulee olemaan karu näille, jotka elävät pumpulissa. Ottakaa Sanna sellaisena sitten vastaan raadollisessa omassa luonteessaan. Tätä on Sanna. Tämä tulee olemaan teille järkytys, jotka pelkäätte totuutta. Totuus lyö vasten kasvoja. Siitä pitää vain oppia rakastamaan, like me, totuutta, vaikka iskisi lärviin nyrkillä.